Yleisradio julkaisi tällä viikolla uuden puoluegallupin. Hallituspuolueiden kannatus heikkenee ja oppositiopuolueet porskuttavat. Kokoomuksen kannatus oli suunnilleen samalla tasolla kuin edellisessä mittauksessa. Kokoomus on ollut tällä viikolla muutenkin erittäin paljon esillä. Niinpä minäkin aion puhua kokoomuksen puheenjohtajakysymyksestä. On kysytty, onko kyseessä henkilö- vai linjavaali. Kun verrataan nimenomaan Alexander Stubbia ja Petteri Orpoa, niin mielestäni on selvästi kyseessä henkilövaali. Varsinkin Alexander Stubbin ja Petteri Orpon välillä, näiden kahden hyvän ystäväni ja työtoverin välillä, en näe juurikaan merkittäviä poliittisia linjaeroja. Mutta, kuten näette, persoonissa on aina eroavaisuuksia. Alexander Stubb on poikkeuksellinen suomalainen. Olen joskus sanonut, että hän on helmi Suomen politiikassa, poikkeuksellisen positiivinen, optimistinen, kansainvälinen, suvaitsevainen, kielitaitoinen, koulutettu ja niin edelleen. Toisaalta Aleksin kriitikot taas sanovat, että Aleksin dynaamisuus ja vauhdikkuus on liian epäsuomalaista, että se ei puhuttele tavallista suomalaista ja että tässä suhteessa Petteri Orpo on enemmän sellainen jalat maassa -tyyppi. Saattaa olla, että hänen rauhallisuutensa ja tasaisuutensa vastaa paremmin tyypillisiä suomalaisia luonteen piirteitä. Kyse on tietysti myös johtajaominaisuuksista ja kannatuksesta. On selvää, että Petteri Orpon kannattajat uskovat, että hänen johdollaan kokoomuksen kannatus lähtisi selvään nousuun. Niin tai näin, itse en aio osallistua kenenkään ehdokkaan vaalikampanjaan, mutta uskon, että hyvä kampanja, hyvä kilvoittelu, kiertäminen eri puolilla maata, eri paneeleissa tulee vahvistamaan kokoomusta ja että kävi puoluekokouksessa miten tahansa, niin siitä puoluekokouksesta kokoomus tulee vahvempana ulos. Tämä tällä kertaa, moi! Onneksi tänään laitoin ehjät sukat.